Moi. Tänään osakepulssissa olisi Fiskars, jonka loppuvuosi on meidän mielestä varsin mielenkiintoinen siitä näkökulmasta, että me nähdään yhtiössä ihan hyvät edellytykset jopa neljänteen ohjeistuksen nostoon loppuvuonna ja sitten myöskin taloudellisten tavoitteiden nostoon tuolla marraskuussa järjestettävässä pääomamarkkinapäivässä. Fiskars on tänä vuonna nostanut ohjeistustaan jo 3 kertaa viimeksi kesäkuussa. Ja nyt kun loppuvuotta mietitään, niin siellä on tietysti tiettyjä vastatuulia, kuten esimerkiksi se, että Terra ja Crea, jotka on hyötynyt tästä pandemiatilanteesta, niin kysyntä siellä on varmaankin pikkuhiljaa normalisoitumaan päin. On myöskin kustannusinflaatiota, joka varmaan lyhyellä aikavälillä nakertaa katteita, kun hinnankorotukset varsinkin isoille asiakkuuksille tulee sitten pikkasen myöhässä. Niin on tiettyjä niin kuin negatiivisia tekijöitä, mutta nämä on toisaalta ennusteissa jo, ja loppuvuodelle on varsin maltilliset ennusteet tältä osin, mutta silti nähdään, että yhtiö voisi vielä ohjeistustaan loppuvuoden aikana nostaa. No mitä tulee sitten niihin taloudellisiin tavoitteisiin, niin yhtiö tosiaan järjestää marraskuussa sitten pääomamarkkinapäivän. Odottaisin, että siinä yhteydessä yhtiö päivittää myöskin sitten noi taloudelliset tavoitteensa. Vanhoissa tavoitteissa yhtiöä on vuodesta 2018 saakka tavoitellut 12% EBITDA-marginaalia, mutta jo noin vuosi tavoitteiden asettamisen jälkeen yhtiö kasvatti kustannussäästöohjelmiaan ja niillä pelkästään on jo aika merkittävä vaikutus siihen marginaaliin. Sitten kun miettii, millaista marginaalitasoa tässä viime vuosina ollaan saavutettu, kustannussäästöohjelmatkin alkaa pikkuhiljaa olemaan päätöksessä, niin nähdään ihan hyvä mahdollisuus sille, että yhtiö voisi myös nostaa sitä marginaalitavoitettaan sitten siellä marraskuun pääomamarkkinapäivässä. Eli aika mielenkiintoinen loppuvuosi Fiskarsin osalta tulossa.